Suurilla ikäluokilla ja X-sukupolveen kuuluvilla 50-vuotiailla on vakaiden tulojensa ja varallisuutensa takia paljon ostovoimaa. He ovat terveempiä, hyväkuntoisempia ja vireämpiä kuin aiemmat sukupolvet. Vaikka vanhemmilla ikäluokilla on yleisesti nuoria enemmän rahaa, sijoittamisen aloittamista, korkoa-korolle viestiä ja taloustaitojen opettelua on toitotettu erityisesti nuorille. Mutta missä ovat vanhemmille suunnatut koulutukset ja sisällöt? Tässä sarjassa paneudumme sijoittamiseen nimenomaan yli 50 näkövinkkelistä. Sarjan jaksot käsittelevät eläkesalkun rakentamista, perinnön sijoittamista, varallisuuden käyttämistä ja sen siirtämistä ja lahjoittamista, yrittäjän sijoituksia sekä lapselle säästämistä ja talouskasvatusta. Tätä jaksoa varten mulla oli ilo haastatella Suvia. Hän pääsi eläköitymään jo aiemmin sijoitustensa turvin. No mä olen Suvi. Mä olen tehnyt pitkää uraa rahoitusalalla 30 vuoden ajan ja hyppäsin 50-vuotiaana pois sieltä oravan pyörästä ja sen jälkeen olen tehnyt osa-aikaisesti isännöintejä ja kirjanpitoja ja koko ajan olen harrastanut sijoittamista aina vuodesta 1977 alkaen ja siinä sivussa minulla on ollut iso perhe, 4 lasta ja puoliso ja nykyisin olen ollut 10 vuotta leskenä. Harrastuksena on puutarhanhoito ja öljyvärimaalaus ja kesäisin tykkään uida ja meloa ja pyöräillä. Olen Käpylästä Helsingistä kotoisin, tämmöisen keskiverto virkamiesperheen tytär ja Käpylä oli siihen aikaan paljon vähemmän arvostettu alue kuin mitä se on nykyisin ja meillä oli aina lapsilla pula niin kuin käyttörahasta ja minä esimerkiksi sain niin pientä viikkorahaa, etten kehdannut kenellekään edes kertoa, miten vähäinen se oli. Kun toiset sai markan, niin minä sain vain 20 penniä ja sitten piti keksiä jotain, millä niin kuin saisi pikkasen jotain niin kuin sitä pystyisi jotain vähän ostamaankin ja hankkimaan ja me ruvettiin keräämään jätepaperia sitten taloyhtiön kakaroiden kanssa yhdessä ja kärrättiin sitä vanhoilla lastenrattailla sitten semmoisen sinne Puukäpylän puolelle yli vilkkaasti liikennöidyn Mäkelän kadun ja semmoisen kaupan kellariin, missä sitä otettiin vastaan ja siitä saatiin sanomalehtipaperista 2 penniä kilolta ja aikakauslehdistä 3 penniä kilolta. Ja me kärrättiin tosiaan paperia ja siinä jäi mieleen myös semmoinen tapaus, kun koko lasti hajosi siihen Mäkelänkadun ja Koskelantien risteykseen keskelle risteystä. Ja oli vielä tuulinen päivä ja ne paperit lähti lentelemään. Ja se oli aika tiukka tilanne, mutta suurin osa sitten kuormasta saatiin pelastettua ja kukaan ei loukkaantunut. Autot odottivat, kun me kerättiin niitä papereita ja saatiin se kuorma sitten osa kuormasta onnellisesti perille. Tällä tavalla ehkä opittiin semmoista yritteliäisyyttä, että piti niin kuin itse pärjätä ja itse keksiä, millä tavalla saataisiin niin kuin vähän käyttörahaa ja sitten oltiin ylpeitä, kun voitiin omilla rahoilla ostaa jotain pieniä muovieläimiä tai karkkia tai tällaista, että se oli jollain lailla kuitenkin niin kuin palkitsevaa puuhaa ja ehkä opetti sitä säästäväisyyttä. Ehkä seuraava steppi oli, kun mä olin 15 vuotta, niin menin ekan kerran kesätöihin sukulaisten kello- ja kultasepän liikkeeseen ja menin niin kuin tsuppariksi, eli lähetiksi sinne ensin, mutta sitten niin kuin suuria juttuja oli, kun mä pääsin myymään tiskin taakse ja musta ne oli niin kuin ihania tavaroita, mitä mä sain myydä ja mä olin kovin onnellinen, kun mä sain kauppaa aikaiseksi ja siitä jollain lailla tämmöinen kaupankäynti ja yrittäminen, mä koin sen kauhean niin kuin kiinnostavaksi. Ja sitten kyllä mä olin sitten sen jälkeen kaikki kesät, mä olin niin kuin kesäduunissa ja keräsin, silloin jo alkoi niin kuin pikkuhiljaa pääoma niin kuin kerääntymään säästötilille. No sijoittaminen tuli kuvioon sitten, kun pääsin kauppakorkeakouluun
Ja siellä oikeastaan ensimmäinen kimmoke oli se, kun Amer-yhtiö meni pörssiin ja kauppakorkean ylioppilaskunta omisti Ameria, samoin kuin Ekonomiliitto, ja sieltä tuli semmoinen suunnattu osakeanti sitten, ja mä merkkasin silloin Ameria, ja sitten siitä lähti innostus. Yleensäkin mä rupesin pistin kaikki opintolainat osakkeisiin, ja ostin pörssistä sitten vielä lisää tavaraa. Et mähän luin niinku rahoitusta ja laskentaa ja yritysjuridiikkaa siellä ja mä ajattelin, että tämä voisi olla yksi niinku keino niinku ruveta kasvattamaan jonkinlaista alkupääomaa ja lähinnä kai mä ajattelin, että mä saisin mahdollisimman pian niinku oman asunnon. Mun isä oli ekonomi, että hän pystyi pikkasen ehkä, tai pystyikin vähän ehkä kertoa jotain, mutta kyllä se kuitenkin aika lailla oma päätös oli tämä, että lähtee kokeilemaan. Mä ostin ensimmäisen asunnon kihlakumppanin kanssa silloin vielä, kun mä olin just valmistumassa kauppakorkeasta. Vuonna 1979 ostettiin eka asunto, joka voi sanoa, että se oli varmaan mun elämäni paras sijoitus. Se oli huonokuntoinen kaksio Töölöstä, Urheilukadulta ikkunat pallokentälle ja stadionin tornia kohti. Tässä oli tämä Ole Gripenbergin suunnittelema kortteli. Tässä tämä kyseinen talo sijaitsi siinä ja se oli huono, niin kuin sanoin, huonossa kunnossa ja me hyvin pienellä budjetilla se rempattiin ja laitettiin mielestämme kauniiksi ja sitten kun me myytiin se 6 vuoden kuluttua, niin sen arvo oli 2,5-kertainen siitä, mitä se oli silloin, kun me ostimme sen. Eli siinä oli ihan huikea se arvonnousu silloin 70-luvun lopusta, niin kuin 85 se myytiin, niin siinä aikana ja oli myös kova inflaatio ja meidän asuntolaina maksamme sen takaisin 3 vuodessa. Tosin meillä oli se niin kuin molemmilla sekä mun edesmenneellä miehellä että mulla oli se ajatus, tai meillä oli niin kuin samanlainen käsitys säästämisestä, että meillä oli kummallakin niin kuin alkupääomaa jonkun verran silloin, kun se asuntokauppa tehtiin, kun me mentiin kihloihin. Ja se tietysti auttoi, että meidän ei tarvinnut niin kuin koko asuntoa niin kuin lainottaa vieraalla pääomalla. Mä olin niin kuin toimin yritystutkijana varmaan siis yli 20 vuotta, niin mä opin analysoimaan yrityksiä ja mä tein jotenkin mua kiinnosti koko niin kuin yleensä tämä yritystoiminta ja se dynamiikka, mitä siellä niin kuin tapahtuu ja miten tunnusluvut liikkuu. Et me sitten tavallaan tämmöinen jonkinlainen fundamenttianalyysi oli aika lähellä yritystutkimusta, ehkä ihan hyvinkin sama asia, niin musta oli niin kuin kiva analysoida yrityksiä ja lukea toimintakertomuksia ja sitten tietysti syttyi sellainen tietynlainen palo, että olisi myös kiva niin kuin omistaa näitä osakkeita hyvistä firmoista. Mulla on ollut aina siis semmoinen voimakas semmoinen, että mä haluan niin kuin riippumattomaksi. Et mä en halua olla niin kuin riippuvainen vanhemmistani lapsena enkä tavallaan niin kuin puolisostakaan niin kuin taloudellisessa mielessä. Et mä haluan niin kuin itse hallinnoida omaisuuttani ja itse tehdä näitä päätöksiä. Ja mä koin, että se oli tavallaan niin kuin ainoa tie. Mulla ei ollut mahdollista itse ryhtyä suoranaisesti yrittäjäksi, kun mulla oli niin iso perhe, 4 lasta, mutta sijoittamaan pystyi niin kuin vaikka yön pimeänä tunteina katsoa netistä ja tosin pörssi nyt tietysti oli yöllä kiinni, mutta silloin kun jos aika on kortilla, niin se on niin kuin ihan hyvä ratkaisu niin kuin tämä osakesijoittaminen tai rahastosijoittaminen. Nyt mä oon oppinut kyllä sen, että ihan semmoinen
jatkuva ostaminen ja myyminen, niin se ei välttämättä ole niin kuin viisasta, että sijoittaminenhan on semmoista niin kuin pitkäjänteistä toimintaa, että sieltä on turha niin kuin etsiä semmoisia niin kuin pikavoittoja, sieltä hyvin harvoin tulee. En mä käy mitään päiväkauppaa ainakaan nykyisin, enkä mä tiedä, onko mä nyt koskaan käynyt, mutta ehkä parhaimpina aikoina semmoista jonkinlaista viikkotasolla. Ja kyllä mä niin kuin seuraan markkinoita aika tarkkaan, että mitä tapahtuu ja miten niin kuin suhdanteet muuttuu, suhdanteita, maailmanpolitiikkaa. Kaikkea tämmöistä mä seuraan, että mä pystyisin ennakoimaan pikkasen, mitä nehän kaikki heijastuu meidän pörsseihin. Mä en ole uskaltanut oikeastaan lähteä minnekään muihin pörsseihin kuin Helsingin pörsseihin. Että mä oon sit hajauttanut sitä salkkua ostamalla rahastoja, missä on sisällä sitten jotain USAn osakkeita tai että mä oon niin kuin saanut semmoista kansainvälistä hajautusta näiden rahastojen avulla. Tosin mä sain ihan kunnolla takkiin nyt näistä Venäjän sijoituksista, että mulla oli jonkinmoinen siivu Venäjä-rahastoa yhdessä liikepankissa, niin sehän meni arvottomaksi. Mä en oikeastikaan uskonut, että se sota syttyy. No se oli oikeastaan monen tekijän summa, että tässä kävi niin kuin kävi. Että mähän jäin niin kuin 50-vuotiaana pois palkkatöistä. Aloin jollain lailla pikkasen niin kuin kyllä niin kuin leipääntyä siihen oravan pyörään. Mulla oli ihan hirveä kiire koko ajan, kun mulla ja mun miehellä meillä oli, niin kuin mä oon sanonut tässä, meillä oli 4 lasta ja sitten meillä oli myös 4 vanhusta huollettavana. Ja sitten oli kesäpaikkaa ja oli kaikenlaista, mistä piti niin kuin pitää huolta. Ja sitten mulla oli aika kova paine myös silloisessa työpaikassa, että siellä niin kuin koko ajan kiristettiin tahtia ja piti minusta on niin kuin hölmöä, että yritystutkimuksia kun tehdään, että niissä on joku hirveän kiire aikataulu niin, että ei ehdi edes kunnolla niin kuin perehtyä asiaan, että se niin kuin tavallaan, että määrä korvaisi laadun. Että musta tutkimustyössä se ei pidä paikkaansa. Mutta silloinen työnantaja vaati sitä ja me oltiin pieni yritystutkimusryhmä, oltiin aivan niin kuin näännyksissä niiden töiden alla. Ja sitten siellä työnantajayrityksessä tuli tämmöinen organisaatiouudistus, jolloin niin kuin päätettiin, että koko yritystutkimusryhmä, niin sanotut ylimääräiset rönsyt leikataan pois. Ja se niin kuin ikään kuin lakkautettiin. Ja sitten mulla oli mahdollisuus niin kuin saada jotain muita töitä kyseisestä firmasta ja myös mulla tarjottiin muualtakin töitä. Mutta sitten mä tein sen ratkaisun, että nyt kun mulla on tämmöinen niin kuin 1000 taalan paikka, niin miksi mä niin kuin yleensäkään jäisin palkkatöihin, kun mun ei ole pakko sitä tehdä. Et mä oon siinä vaiheessa oli jo niin kuin nämä sijoitukset jauhoi jo sen verran tuottoja, että mun ei niin kuin tarvinnut jäädä. Tietysti mun mieheni oli siinä vaiheessa vielä työelämässä, että eihän me niin kuin sillä tavalla siinäkään mielessä tyhjän päälle pudonnut, mutta meillä oli siis asuntolainat oli maksettu jo aikaisemmin, että me oltiin velattomia, niin sehän niin kuin tietysti helpotti sitä, että en mä joutunut mistään elintasostani millään lailla tinkimään tämän ratkaisun myötä. Onko se nauttinut eläkkeestä? Olen mä nauttinut siitä. Mä oon voinut harrastaa myös just sitä öljyvärimaalausta, mikä on ollut mulle niin kuin läheinen ja tärkeä harrastus. Eilenkin olin maalaamassa mukavassa porukassa. Muutenkin toteuttaa kaikkia. Mun mieheni oli innokas ulkomaan matkailija, että hän oli aina lähdössä jonnekin, kun vaan loma koitti, että ollaan niin kuin mikä lastenkin, siis 6-henkinen perhe on tehnyt aikamoisia ulkomaanmatkoja tässä takavuosina että onhan se vaikuttanut mun elämään aika paljon tämä, että on ollut tietynlaista turvaa ja etenkin kriisitilanteissa sanoisin, että se sijoitussalkku, niin kuin se on aikamoinen turvatyyny.
Työelämä on aika arvaamatonta ja tavallaan aika niin kuin myös armotonta. Turhat rönsyt, tai joita johto pitää turhina rönsyinä, niin jos ne karsitaan pois, niin sieltä sitten saattaa lentää ulos niin kuin perheellisiä ihmisiä, jotka saattaa joutua pulaan, jos niillä ei ole mitään tällaista niin kuin, turvatyynyä takanaan. Miettii vähän, että kuinka paljon haluaa sijoittaa. Kannattaa tietysti aloittaa pienillä panoksilla ja varovasti. Ja sitten mikä on tavallaan se sijoitushorisontti, että onko jotain sellaisia niin kuin hankintoja tai tavoitteita, mihin niin kuin kerää sitä rahaa vai kerääkö vaan niin kuin ylipäätään sitä kasvattaa sitä salkkua. Että se, myös se kannattaisi siihen salkun semmoiseen likvidiuteen kiinnittää huomiota, että jos tarviikin yhtäkkiä rahaa, niin sitten siellä pitää olla semmoista tavaraa, minkä voi myydä nopeasti. Ja sitten voisi vaan kokeilla, noihan on turvallisia, tai en mä tiedä, onko mikään enää turvallista, mutta tällaiset kotimaiset, vakaat, kauan toimineet pörssiyhtiöt. Mä oon itse suosinut konepajateollisuutta, joka tosin on suhdanneherkkää, mutta siinä on myös mahdollista tehdä rahaa. Että jos ostaa ja myy oikeaan aikaan, mikä sinänsä voi olla vähän vaikeaa, mutta kuitenkin, että sieltä voi tehdä niin kuin jonkinlaisia voittoja kotiin vetää kyllä. Ja sitten se myös antaa just sitä riippumattomuutta ja semmoista, ja myös turvaa, että jos tulee jotain kriisitilanteita. Esimerkiksi sanon, että silloin kun mun mieheni yhtäkkiä kuoli salakavalan sairauden uhrina, niin mä en jäänyt niin kuin puille paljaille. Multa ei mennyt omakotitalo alta. Ja mä pystyin myös auttaa lapsiani jonkun verran taloudellisesti ja että semmoista turvaa ja riippumattomuutta se on mulle tuonut. Että mä en ole jonkun kurjan työnantajan armoilla ollut enää aikoihin, että on voinut lähteä kävelemään ihan niin kuin iloisin mielin sieltä. Mun mielestä aina kannattaa niin kuin yrittää ja aloittaa varovasti, ei pistää niin kuin koko pankkitiliään johonkin riskaabeliin osakkeeseen, vaan vähitellen varovasti ja niin kuin kasvattaa sitä salkkua ja hajauttaa kunnolla. Tosin siinäkin voi kyllä vähän noudattaa omia mieltymyksiään, että mun mielestä sitten taas siihen semmoinen äärimmäinen hajauttaminen ei sekään ole hyvä. Et sanotaan, että mä nyt vaikka osakkeista mä oon suosinut sitä konepajateollisuutta. Rahastoissa on suosinut nyt Pohjois-Amerikkaa ja Pohjoismaita. Ne on musta semmoisia niin kuin vakaita alueita. No mulla on tällä hetkellä yksi sijoitusasunto ja olen miettinyt sitä, että ostanko toisen. Ja nyt odotan tällä hetkellä, koska nyt on mahdollista, että asuntojen hinnat laskee, niin mä odotan ennen kuin mä teen mitään liikkeitä nyt. Ja tosin meinaan pistää asuntorahastot nyt myyntiin. Mä veikkaan, että niillä voi olla vähän niin kuin epäsuotuisat ajat. No jos ajatellaan jotain käytännön vinkkejä, niin tässä nyt jotain tulikin se, että aloita varovasti ja tutki mitä ostat. Et kannattaa aina perehtyä siihen kohteeseen ja jos vaikka jotain pörssiyhtiötäkin meinaa ostaa, niin lukee vaikka toimintakertomuksia tai ainakin katsoo niitä tunnuslukuja. Jonkinlaista fundamenttianalyysiä tehdä, että semmoiset kotiläksyt, niin kuin sanotaan, niin ne kannattaa tehdä ihan hyvin, ettei osta niin kuin summamutikassa jotain, vaan tekee perusteltuja päätöksiä. Tutustuu tuotteeseen, eikä osta, jos joku, niitä on aika semmoisia hankalia jotain strukturoituja tuotteita, niin jos ei ymmärrä mitä ne tarkoittaa, niin ei semmoista kannata ostaa, mitä ei ymmärrä. Ja sitten se, että osan
sijoituksista pitää olla likvidejä, että ne saa nopeasti rahaksi, jos oma elämäntilanne vaatii sitä, ettei ne ole kaikki jotain 5 vuoden juttuja, jotain pitemmänkin ajan sidoksissa olevia yrityslainakoreja tai tämmöisiä, jotka sitten jauhaa hitaasti jotain kuponkituottoa. Ei kaikki ei saa olla sellaisessa, vaan pitää olla likvidiä tavaraa salkussa. Jos meinaa jäädä eläkkeelle, niin ei saisi olla hirveästi velkoja. Että kyllä pitäisi pyrkiä siihen, että ne olisi aika pitkälti maksettu ne velat. Että jos jää hirveän velkataakan kanssa eläkkeelle, niin voi tulla ankeat ajat. Että pitäisi olla oma talous kunnossa ja ei mitään ylivelkaantuneisuutta. Että sitten pitää niin kuin laskea se, että jää sitten rahaa elämiseen, ettei kaikki mene sitten sinne lyhennyksiin ja korkoihin pankin laariin. Semmoinen niin kuin tarkka talous läpi elämän on ainakin kannatellut mua, että ei välttää semmoista niin kuin äkkinäisiä päätöksiä ja turhien asioiden hankkimista, vaan ostaa vain se, mitä tarvii, välttää semmoista, niin kuin ennen joskus sanottiin, kerskakulutusta. Mä oon aina niin kuin välttänyt, että ei mitään turhia juttuja, mutta kuitenkin kaikki tarpeellinen ja sitten jotain ekstraa, jos haluaa, pitää riittää vähän matkustamiseen ja semmoiseen ravintolassakin istumiseen pitää vähän riittää rahaa, ettei vedä niin tiukoille sitä budjettia, että sitten ei niin kuin rahat riitä mihinkään. Yksi asia, mikä minusta on vielä ihan tärkeä neuvo, niin että kannattaa itse tehdä nämä sijoituspäätökset, että ei kauheasti pidä luottaa kaikkiin pankkien sijoitusneuvojiin ja salkunhoitajiin, että he saattaa, ensinnäkin he tietysti koittaa myydä oman työnantajansa tuotteita ja sitten heillä ei välttämättä ole edes sellaista niin kuin osaamista. Että mä oon monta kertaa itse huomannut, että mä tiedän jostain asioista paljon enemmän kuin nämä niin sanotut neuvojat ja salkunhoitajat. Ja yhtenä esimerkkinä voisin kertoa, oli muutaman kuukauden yhden suuren liikepankin private bankingin asiakas ja mulla oli sitten oma salkunhoitaja. Mä kyllä huomasin, että hän tiesi asioista aika niin kuin rajoitetusti, mutta me keskusteltiin ja mä sitten sanoin, että mä oon nyt ajatellut, että mä ostan Konecranesin osakkeita oikein ison potin ja hän sanoi sitten, tai ei ollut kauhean innostunut siitä, että hän nyt suosittelisi kyllä vähän, että ostan nyt vaikka Metsoa tai ostan nyt Rauma Repolaa tai muuta, että ei hän nyt pidä minään niin kuin erikoisena sitä Konecranesia. Ja mä sitten vähän aikaa siinä jankutin, mutta hän oli aika sitten, että joo, että on paljon parempiakin yhtiöitä ja sitten mä en ostanut ja sitten kesti tasan 3 vuorokautta, kun Konecranes antoi positiivisen tulosvaroituksen ja kurssi pomppasi 15%. Niin silloin mä lähdin kyllä sieltä private bankingista ovet paukkueen ja yritin vaatia korvauksia vääristä neuvoista, mutta sitten enhän mä saanut mitään korvauksia. Ne sanoi, että ei se salkunhoitaja kuitenkaan niin kuin pakottanut eikä uhkaillut sua. Ja mä sanoin, no ei kyllä. Ja sitten ne kyllä hyvitti mulle ne niin kuin sen private bankingin semmoisen niin kuin provision tai semmoisen kuukausimaksun sitten ja vähän ne pahoitteli, että kappas vain miten kävi. Mutta niin kuin tästä mä opin sen, että kyllä jos on joku semmoinen tietty visio, että tasetiedot, tuloslaskelma ja tase näyttää hyvältä, niin pitää kiinni myös siitä, niin kuin siitä omasta käsityksestä. Se on usein oikea, eikä luottaa kaiken maailman neuvojiin. Mä oon niin kuin lähtenyt siitä, että mä teen itse päätökseni. Mä saatan kyllä keskustella ja kysyä, että mitä mieltä sä olet, mutta siitä huolimatta mä teen niin kuin lopullisen päätöksen aina itse. Ja se on musta niin kuin kyllä ollut niin kuin ihan hyvä periaate. No mä sanoisin ensinnäkin, painottaisin sitä semmoista tarkkaa taloudenpitoa
ja niin kuin nimenomaan sitä, että ei nyt ajaudu niin kuin hirveän velkaiseksi, että ne velat olisi niin kuin minimissään siinä vaiheessa, kun niin kuin harkitsee eläkkeelle jäämistä. Ja sitten tietysti semmoinen tietynlainen uteliaisuus ja ennakkoluulottomuus, että tutustuu uusiin sijoitusinstrumentteihin ja ottaa selvää ja paneutuu asiaan ennen kuin lähtee niin kuin sitten ostamaan mitään, mutta pitää silmät auki ja on koko ajan niin kuin markkina elää ja tulee uusia tuotteita ja osa niistä on hyviä, osa taas on huonoja. Että kannattaa ennakkoluulottomasti tutustua niihin. Ja sitten myös kolmantena seikkana voisi mainita sellaisen, niin kuin, ettei pelkää sitä, että tekee virheitä, että jokainen meistä tekee virheitä. Jokainen tekee tyhmiä päätöksiä ainakin jossain vaiheessa, että niistä pitää sitten vain ottaa opikseen, ettei tee samaa tyhmyyttä niin kuin toisen kerran. Et ehkä nämä 3 asiaa voisi olla hyvä ohje niin kuin sille, joka harkitsee eläkkeelle jäämistä ennen aikojaan. Niin oma talous kunnossa ja ennakkoluulottomuus ja uteliaisuus selvittää asiat kunnolla ja sitten se, että jos menee pieleen, niin ottaa siitä opikseen.